Afterlifein viralliset mastotitsi. Pemaritustit. Taritasti tätä ja mustitta tiisseliä. Taitelaiset joululahjat aitosille. Ei se mua saatana haittaa, että mulle saatana joku linnatuomio on tullut, mutta faniryhmä ei vastaa perittelee mihintään enää touhuun. Tuutleplayn lahjatortti. Haha, sanoo Martus. Intiaanitylä Lidissä. Totta tunnistaa saatana sen Sisu Salosen. Lasten telotuvia VHS:lle. Miten pääsee metallisavupiippuun? Nyt pörttelemään teletappia rämpytään. No niin, tosta noin. Otein. Pistä pallo maaliin, Markus poukottaa palloa. Ja koppolaiset katsoo, kun Markus heittää torea. Ratastan, niin mä ratastan sitä junapipoa. Satana vittu, mua ei satana juttu Jeesus Tiinosta! Tää oli matopistettu, jotta elämä olisi nautinnollisempaa. Unelma toteutuu. Tässä on valtos ja puttisutti ja yts, tats, tolleme. Voisin ostaa semmosen penispumppu aloittelijoille. Vitsipatutta piti saatana varastaa täältä. Yhentänen tetniitallahan se autenee. It's what you trying to do. Rossalainen on niin kuin O persu, la testament italianoa. Tää saatana numetto noilla teitoilla. Muntaa mitään saatana nyrtteilemään. Vittu mä saatana tässä pusitossa. Näihin tuviin ja tunnelmiin päätämme tämän herra Brillesin tässä.